No niin. Terveisiä Espanjasta. Täällä ollaan hengessä vielä toistaiseksi. Viikko nyt oltu. 7 viikkoa olisi vielä jäljellä. Ja mä ajattelin, että mä rupeen kuvaa vähän näitä fiiliksiä ja muut tämmöistä videolle. Koska mä en jaksa kirjoittaa ja köyhällä lähihoitaja-opiskelijalle ei ole varaa soittaa jokaiselle ja kertoa, että miten täällä on mennyt joka päivä. Niin vähän kuvaillaan, miten täällä menee ja muuta. Nyt on perjantai. Päästiin just ihan vajaa puoli tuntia sitten duunista. Tultiin istua tähän ihan meidän duunipaikan viereiselle terassille. Meillä alkoi loma 9 päivää. Tultiin nauttia. Täällä on nyt ensimmäistä päivää niin kuin oikeasti hyvät kelit. Ihan törkeä hyvät kelit. Plus 23 näyttää mittari. Ja tää ei ole vielä mitään. Tää pitäisi mennä koko ajan parempaan ja parempaan suuntaan. On täällä siis muutenkin ollut ihan loistavat kelit. Mut edelleen nämä hullut paikalliset vetää täällä toppatakki päällä, sadetakki päällä. Koska nää on ihan jäässä. Ja joo, päästiin just tosiaan duunista tuolta valtion peruskoulusta. Me ollaan nyt siellä ollut maanantaista asti töissä 3-4-vuotiaiden ryhmässä. Ja ihan huikea paikka. Huikeita lapsia, huikeita opettajia. Ainoa mikä siinä vähän pistää, niin ne ei oikeasti puhu sanaakaan englantia. Ne puhuu tasan ainoastaan espanjaa. Eli tässä on nyt viikko vedetty pelkällä espanjalla töissä. Ja vielä nämä 7 viikkoa pitäisi sille jotenkin pärjätä. Pikkuhiljaa ruvennut tuo espanjan kieli jo taittuu. Nyt osaa jo jotain niille muksuille sanoa ja opettajille sanoa ja muuta. Ensimmäiset pari päivää oli ihan hukas, että mitä. En mä tiedä mitä mä sanon näille tai mitä mä niinku kerron. Ja sit kun täällä on pakko vääntää, sä et löydä vessaakaan ennen kuin sä opettelet, että mitä sä kysyt, että missä se on. Löysin eilen vessan. Ja ihan tajuton paikka. Täällä on tullut kierreltyä, kaarreltua. Ollaan käyty kattoo Mihaksen kylää. Nyt ollaan tosiaan tässä Los Pacosissa, eli tää alue, mikä on ihan täynnä suomalaisia täällä. Missä meidän koulu on. Mut ei tosiaan onneksi asuta täällä. Me asutaan tuo ihan keskustan tuntumassa. Tästä on joku ehkä 3-4 kilsaa kävellä. Eli ihan kävelymatka, 3 vartin työmatka about per suunta. Ja on kierretty, kaarreltu. Siis täällä olisi niin paljon vaikka mitä pelkästään täällä Fuengirolas. Ja sit nyt olisi vielä tarkoitus rupea sitten ensi viikolla, kun ollaan lomalla, niin käydä ainakin Malagas, Marbellas, Sevillas, Tarifas. On siis ihan törkeästi kaikkea, mitä pitäisi nähdä. Granadas. Se saatiin itse asiassa tänään yhdeltä paikalliselta tuolla koulusta. Tietää, että se on niinku ihan törkeä makea mesta. Ja siellä pitäisi käydä. Se meidän kämppä, se on ihan tajuton. Se on 3 huonetta, keittiö, 2 kylpyhuonetta ja parveke. Me maksetaan siitä 550 kuussa. Ja pistetään se vielä littiin. Eli ei ole niinku paha hintainen. Ja paljon parempi kuin ne mitä koulu ehdotteli, että oltais tähän Los Pacosiin muutettu. Ei. Nyt on ainakin pakko liikkua ja käydä kattelemaan ja muuta. Plus kun täällä Los Pacosissa on niin tajuttomasti suomalaisia, niin ihan kiva, että asutaan siellä vähän syrjemmässä. Yritän piilottaa kovasti suomalaisuuteni, paitsi nyt kun kaikki näkee, mä hölötän tähän kameraan suomeksi, mutta muuten en sillä hirveästi huutele tai ei sillä hirveästi huudella. Tos
yksi ilta tuossa alkuviikossa, niin kuuli niin kuin jo kilsan päästä, että joku Urpo veti jossain baarissa Suomen kansallishymniä ilman säästystä. Siinä tuli vähän semmonen fiilis, että ei perkele. Antakaa mun vajota johonkin maan alle, älkääkä kukaan vaan paljastako, että mä olen tosta samasta maasta kuin toi Ritu. No, any case. Aivan siis tajuton, täällä tosiaan paistaa aurinko aivan täysillä. Tää on ihan teepaitakeli. Ja täällä on kaikki halpaa. Nää ei maksa juuri mitään, nämä jutut mitä täältä ostetaan, paitsi jos tulee kusetetuksi, niin kuin mä vähän taisin eilen tulla. Kävin ostaa puhelimen, maksoin siitä 90 € ja se ei edes toimi. En saanut myyntipakkausta tai kuittia, koska olin jo maksanut sen ennen kuin vaadin sitä puhelinta. Mut joo. Eli se puhelin ei toimi, eli mä menen tällä vanhalla puhelimen edelleen. Tää siis toimii ihan hyvin muuten, mutta tässä on toi kamerarikki. Käyn ostaa mun kamera joskus ensi viikolla kun tulee palkka täältä. Ja joo. Tosiaan kaikki on ihan törkeä halpaa. Ruokaa saa niin 2 ihmiselle 10 ihan heittämällä ja siihen ruokajuomat vielä päälle. Bissestä on maksettu halvimmillaan 60 senttiä ravintolassa. Ja kaupassa on tietysti vähemmän. Ja joo. Joo. Ei ole silleen paikallisiin vielä tutustuttu sen kummemmin. Paitsi eilen käytiin yhdessä jossain romukaupassa, jossa sitten siihen ukkoon tutustuttiin, kuka siinä myi, niin vähän paremmin. Ja se otti meikäläisen puhelinnumero ylös ja rupasi, että se järkkää meidät halvalla johonkin surffauskurssille. Varmaan 3 varttia hengailtiin siinä sen kaupassa ja jauhettiin sen turhaa paskaa. Et silleen ihan kiva. Pikkuhiljaa rupee näitäkin bongailee. Tää kulttuuri on ihan eri kuin Suomessa. Pelkästään tuo siis koulussa, kun nää on siis tosiaan 3-4-vuotiaita. Nää meidän muksut. Se on ihan erilainen. Nää pussailee niitä, nää halailee niitä. Nää niinku pitää niistä huolta. Suomessa, jos mä menisin päiväkotiin töihin ja mä rupeisin pussailemaan niitä lapsia, niin mä olisin oikeesti jossain Ilta-Sanomien otsikossa, että lastentarhan täti ahdisteli 3-vuotiaasta seksuaalisesti. Nyt tuolta taustalta tuli, että mä en voi olla täti, mutta kyllä mä voin olla täti. Lastentarhan täti. Ja tähän mä en ole ihan tosiaan päässyt vielä sisään, tähän pussailu, halailu, hiplailujuttuun, mutta kai siihen pääsee. Tuolla ei tuo koulus, kun se nyt on ihan normaalia, että 3-vuotias kusee alle, niin se jos sen tekee, niin me ei kosketa siihen, vaan me soitetaan vanhemmille, että tuu vaihtaa vaatteet, ja ne vanhemmat tulee. Tästäkin nousi Suomessa ihan hirveä myrsky. Taas se sama lastentarhan täti, se soitti mulle, että tuu vaihtaa vaatteet tälle, että mitä helvettiä, eikö te tee töitään kunnolla? Mistä sille maksetaan palkkaa? Ja sitten mä saisin puhuttua. Mutta toisaalta tää on ihan makee. Nää siis vanhemmat tuo nää kaikki lapset tonne kouluun aamulla ja hakee iltapäivällä. Täällä on laki, että alle 13-vuotiaat ei saa päästää yksin koulumatkalle. Tuolla on 2 poliisipartioa aina vahtimassa, ettei sinne tule ketään ja ettei ne auto alle tai mitään. Siis sitä niinku oikeesti vahditaan, ettei sinne alle 13-vuotiaat kävele yksin sinne koululle. Se on makea. Noi koulupäivät ja samalla meidän työpäivät on paikallista aikaa 9-2, mikä on kans ihan jees. Sen jälkeen on kyllä niinku näille väillä mitä mulla on, niin onko olisi tehnyt sen 8 tunnin päivän. Et silleen ihan kiva, että ei oo 8 tunnin päiviä, koska sitä on aika saatanan poikki noitten jälkeen. Kun ei puhu
kieltää ja joutuu koko ajan keskittyä ja muuta. Mut siis joo, 9-2 eli saadaan nukkua pitkään ja meillä on duunin jälkeen vielä ihan tajuttomasta aikaa. Ihan jees. Ja ei kai siinä, siis täällä on oikeesti, täällä on ihan törkeen makeeta. Täällä ei oo mitään hätää vielä, kumpaakaan ei oo raiskattu vielä. Kerran oli pienet kuumotukset, kun kävelin yksin yöklubilta kämpille päin. Niin joku äijä olisi halunnut myydä mulle pudia. Mä en sit ostanut siitä, niin sehän lähti seuraamaan mua. No, mä sain onneksi kännykällä Kiran kiinni, joka oli kämpillä. Ja sitten puhuin sen kanssa vaan turhaa paskaa suomeksi. Niin sit se äijä tajusi, että ei senkään kannata käydä mun päälle. Ainakaan, mulla on puhelimessa joku. Eli Kira pelasti henkeni. Nyt se tuulettaa tossa vieressä, että et hengenpelastaja jää. No joo, mut anyway, siis ihan tajuton mesta. Hengissä ollaan, hengissä pysytään. Mä kuvailen näitä videoita varmaan myöhemmin lisää. Mä laitan kuvia varmaan tämän videon mukana. Laitan kuvia meidän kämpästä. Ja silleen. Nyt lomalla tulee varmaan enemmän settiäkin, kun on aikaa oikeasti tehdä jotain, eikä vaan hengaile täällä päättömänä duunin jälkeen, mitä tehtäisiin. Niin varmaan tulee enempi settiä kirjoitettaessa tai kuvattaessa tai jotain. Mulla oli hirveästi kaikkea, mitä mun piti kertoa tähän videolle. Mä unohdin varmaan 75% siitä, koska onhan täältä oikeasti tapahtunut vaikka mitä. Me ollaan kuitenkin viikkoa oltu Espanjassa. Niin onhan tää aika käsittämätön. Ja vasta eilen me molemmat oikeastaan tajuttiin, että me ollaan täällä. Molemmilla tuli semmonen fiilis, että ei helvetti, että eihän me olla Suomessa duunissa. Että me ollaan Espanjassa duunissa. Joo. Tää ensimmäinen viikko meni aika lailla silleen, että joo, täällä ollaan. Tää on ei tässä ole mitään, ihan peruspaskaa. Niin nyt se eilen tajuttiin molemmat, että täällä ollaan. Ja nyt on ainakin fiilikset, katos kun tiedetään missä ollaan. Ei ollakaan Suomessa. Me ollaan täällä. Siistii hei. No mut joo. Niin jees. Me jatketaan tässä meidän aamupalan juomista. Ja täällä ei siis tosiaan syödä tuolla koulussa. Tai vois siellä syödä, mutta ei siellä saa aikaiseksi syötyä. Ja. Mut joo, mä kuvailen lisää ja tolleen katellaan. Pitäkää kaikki siellä Suomessa itsenne hengissä. Yrittäkää kestää sen 30 sentin lumikerroksen kanssa. Se oli hyvä, kun mä kerroin tänään siitä yhdelle meidän Maikalle, että siellä on lunta. Se katsoi silleen, että mitä helvettiä, mitä se on. Voiko se syödä? No joo, voi se nyt syödä, mutta sit se oli se, että no paljon se on ollut lämmin. No sille varmaan joku -15. Semmonen 40 asteen heitto. Ja, no mut, näin mennään, palataan. Ja silleen. Adieu.